Jotkut on semmosia vähän ehkä impulsiivisempia, se tulos pitää olla nyt. Niin kyllä mä lähden siinä heille sit tukemaan sitä. Otetaan tulokset turvallisesti, suht nopeasti. Nyt aika tuore tutkimus oli just siitä, että nopea dietti antaa reboundina sen painon takaisin. Mutta että mä näen sen enemmänkin niin, että ihminen ei miellä sitä elämäntapamuutosta, vaan ajattelee, että mä oon tietyn aikaa dietillä, jotta mä pääsen tavoitteeseen. Sitten unohdetaan se periaatteellinen muutos, mitä on suositeltu.